täältä. Pieni kaupunki, isot portaat. Tervetuloa valtakunnallisten porraspäivien Heinolan aloitustapahtumaan. Ja maassamme vietetään tosiaan tällä viikolla, kuten yleensäkin marraskuussa, porraspäiviä maanantaista sunnuntaihin. Ja kun hakeutuu internetissä osoitteeseen porraspaivat.fi, niin voi ilmoittaa itsensä tai vaikka työyhteisönsä tällaisiin kuntoliikuntatapahtumiin ja ikään kuin haasteisiin. Tavoitteena on herätellä meissä ihmisissä jokapäiväisiä pieniä valintoja terveyden edistämiseksi. Heinolassa porrasviikko on tällä kertaa ainutlaatuinen. Olemme avaamassa ikään kuin virallisesti tässä tilaisuudessamme näitä paviljongin harjun kunto- ja näköalaportaita. Ja pieni kaupunki on saanut isot portaat ja ison kaupunkielämyksen ja vieläpä hyvillä valtion avustustuilla. Kuntaliikunnassahan porrasliikunta ja treenit ovat nousseet maassamme viime vuosina aivan trendien trendiksi. Ja perusteet tällaisen trendin nousuun ovat kyllä äärimmäisen luontevat. Portaiden nousuhan kohottaa kuntoa ja rappusten käveleminen ylös, se vastaa teholtaan suurin piirtein hölkkäämistä. Jos tekee vaikka 6 minuuttia päivässä porrastreeniä, niin se parantaa kestävyyskuntoa yhtä paljon kuin 3 vartin mittainen päivittäinen kävelylenkki. Portaita voi käyttää täällä työpaikoillaan, asuntotaloissa, missä hyvänsä. Päivittäisen arkiliikunnan energian kulutuksellinen merkitys on myös erittäin suuri. Se voi olla jopa suurempi kuin aktiivisen muun liikuntaharrastuksen, koska arkiliikunta vaikuttaa pitkin päivin. Kaupungin liikuntapalvelut järjestää tällä porrasviikolla nyt tapahtumia, eli porrastreeniharjoittelua tässä. Ja ensimmäinen harjoitteluhan tapahtuu tämän tilaisuuden lopuksi. Ja sitten treenejä on huomenna kello 15, keskiviikkona kello 12, torstaina kello 18 ja perjantaina kello 10. Ja nämä ajat voisit käydä varmistamassa uudestaan tuolta kaupungin verkkosivuilta. No, näissä porrashankkeissa paviljongin harjulla ei kuitenkaan kuntoliikunta, vaikka se on tärkeää, se ei ollut ainut päämäärä hankkeen toteuttamiseksi. Hankkeeseen liittyy erittäin paljon Heinolan kaupunkikehitystä edistäviä ulottuvuuksia. Nämä portaat kehittävät Heinolan kaupunkikokemusta monin tavoin. Ne tuovat uusia ulottuvuuksia meidän kaupunkilaisten arkeen ja niin myös vierailijoiden. Luontohan on suomalaisille kaikkein rakkainta, mutta myös monipuolinen kaupunkiympäristö voi luoda yhtä syvällisiä hyvän ollon kokemuksia kuin luonto, aivan moniaistillisesti. Kaupunki on meidän olohuoneemme, jossa saamme virtaa ympäristön kauneudesta, näköaloista, kanssakulkijoista ja vastaantulijoista. Portaiden uskotaan lisäävän tällä alueella tätä sosiaalista rikkautta elämäämme ja vaikuttavan positiivisesti muun muassa lähiympäristön kahviloiden asiakasvirtoihin. Ja paviljongin harjuhan ei ole meillä kaupunkirakenteesta erillinen vihersaareke, vaan se kytkeytyy elimellisesti Heinolan kaupunkiin ja kaupunkielämään. Kuitenkin siinä kytkeytymisessä on ollut tähän asti pieni puute. Ei ole ollut luontevaa kävelyyhteyttä täältä Kymenvirran rannasta paviljongin harjulle, paviljongille ja meidän ikoniselle rautatiesillallemme. Ja tämä puute todettiin jo vuosia sitten silloin, kun Heinolan kansallista kaupunkipuistoa haettiin ja valmisteltiin. Silloin ideoitiin keskustasta kulttuurireittiä, joka johtaa paviljongin harjulle ja eteenpäin. Tämä porrashanke, se kunnioittaa myös tätä historiallista yhteyttä, joka
kulkee tuota Kylpylän alueelta Rantapuiston kautta tuonne 120 vuotta viime vuonna täyttäneelle Harju Paviljongille. Tässä Porres-hankkeessa on hyvin keskeinen rooli ollut ympäristöministeriöllä. Noin vuosi sitten tähän aikaan ministeriö avasi valtakunnallisen hankehaun kansallisten kaupunkipuistojen kunnostus- ja kehittämishankkeisiin. Ja kaikki 10 kaupunkipuistokaupunkia maassamme hakivat tätä avustusta ja saivat sitä. Valtio jakoi sitä yhteensä vajaa 3 miljoonaa 22 hankkeelle ja Heinolassa 5 hankkeelle. Heinolassakin nämä kaikki hankkeet saivat tämän tuen hyvällä prosentilla. Eli keskimäärin 70% oli päätöksen mukaan niistä kuluista tukea. Ja tämä sitten saatiin myöskin tähän kohtaan. Ja näiden hankkeiden tarkoituksena on ollut enimmäkseen niin kuin parantaa kaupungin asukkaiden liikkumis- ja virkitysmahdollisuuksia ja lähiluontoon pääsyä. Ja näitä muita hankkeitahan Heinolassa tämän portaan lisäksi ovat olleet Isiäisten lintutorni Kirkonkylässä. Sitten tuolla vastapäätä Jyrängön esteetön rantareitti ja siitä eteenpäin jatkava reitti. Kansallisen kaupunkipuiston opastauluja ympäri kaupunkipuistoamme. Ja sitten Koskensaaren luonnon ja luontopolkujen hoitaminen. No niin, nyt portaat ovat kunnossa. Niihin on tehty käyttökatselmus, myös virallinen sellainen. Ja ne vaikuttavat, niin niissä haettiin tätä turvallisuutta ja kestävyyttä ja toimivuutta. Ja tämän vuoksi sitten, kun tämä maasto on ollut näin haastavaa, korkeuserot, jyrkät ja tällainen maaperä, niin tässä päädyttiin metallirakenteisiin tämän kestävyyden vuoksi ja myöskin turvallisuuden vuoksi. Maassamme on paljon sääoloja, että on kosteaa ja liukasta, ja tämän tyyppinen rakenne sitten tässä portaissa on se, jolla saadaan turvallisin kokemus ympäri vuoden. Ja oli tärkeää saada myöskin tämä valaistus tähän paikalle. Kaupunki hoitaa vielä sitten tähän näille lähialueille istutuksia, jotka ovat sekä maisemoivia että sitten tätä rinteen maaperän pysyvyyttä tukevia ratkaisuja. Tämä Porres-hankkeen kustannusarvio oli alun perin 270 000 euroa, mutta se oli siis viime vuonna noin tähän aikaan laskettu, mutta sen jälkeen maailmantaloudessa on tapahtunut aikamoisia mullistuksia ja rakennusalalla rakennuskustannukset ovat nousseet. Esimerkiksi metallirakenteilla, niin Tilastokeskuksen mukaan, niin tänä vuonna metallirakenteiden kustannustaso on noussut noin kolmanneksen ja puurakenteilla noin 70%. Eli se on tässäkin hankkeessa vaikuttanut sillä tavalla, että nyt tämän rakentamisen kokonaiskustannukset tulevat olemaan luokkaa yli 400 000 euroa, mutta tämä ympäristöministeriön avustus on edelleen se merkittävä, se tullaan sinne saamaan. Ja kun tämä suhteutetaan kaupungin kokonaisinvestointeihin, niin tämä hanke on varsin maltillinen. Kun verrataan kaupungin talousarviossa kaikkien investointien tämänvuotiseen nettokuluun, niin tämän hankkeen nettokulu kaupungille on alle 1% koko kaupungin tämän vuoden investoinneista. No niin, nyt sitten on aika kiittää hankkeeseen liittyneitä tahoja. Ennen kaikkea tietenkin kiitos ympäristöministeriölle. Se on kannustanut kaikkia 10 kaupunkia ja varmistanut tämänkin hankkeen toteutumisen. Sitten kiitetään kaupungin organisaation sisäistä sujuvaa toimintaa, hyvinvointitoimialaa, kaupunkisuunnittelua ja toteuttanutta tekniikkatoimialaa. Ja voi varmaan tässä sanoa, että erityisen kiitoksen voineen kohdistaa tämän hankkeen kokonaissuunnittelusta vastanneelle kaavoitusarkkitehti Irene Överstille. Kiitoksia. Ja kiitos myös urakoitsija Haka Asfaltointi Oy:lle, joka teki tämän aikataulussaan ja kustannusarviossaan, ja Rambol Oy:lle, joka on tehnyt näitä rakennuttamis- ja valvontatöitä tässä kohteessa. Nyt tarvitaan vielä yksi portaille nimet. Tälle viikolla on avattu nimikilpailu, joka on avoinna. Sinne pääsee kaupungin verkkosivujen etusivulta linkin kautta tekemään nimiehdotuksia.
Tai jos vierailee kaupungin kirjastolla, niin siellä on tämmöinen erillinen boksi, jonne voi laittaa paperilla nimiehdotuksia. Ja kaikille ehdottaneille, ehdottaneiden kesken arvotaan palkintoja ja tietenkin voittaneen nimen ehdottajalle erityinen palkinto. Nyt sitten seuraavaksi puheenvuoro siirtyy hyvinvointijohtaja Pirjo Hepo-ojalle. Nämä nyt päättyvät alkusanat lausui teknistoimen johtaja Harri Kuivalainen. Kiitos kaikille tähän tilaisuuteen osallistuville. Kuka sinä olit? Nautitaan illasta. Kuka sinä olit? Puhuit hyvin. Harri Kuivalainen. Aha, joo. Kuulut sitä sanoa. Nautitaan illasta. Nämä ovat kuntoportaat, nämä ovat luontoportaat, nämä ovat maisemaportaat, mutta aivan hyvin ne voisivat olla myös kulttuuriportaat. Ja sen vuoksi sain kunnian tässä tilaisuudessa lukea teille Rita Vähäkuopuksen runon. Tämä on julkaistu ET-lehdessä 30.6.2013 ja runon nimi on Elämän portaat. Kiipeän portaita ain ylöspäin, ei koskaan nää lopu näin. Annan kasvulle varaa, mä jatkan taas ylöspäin. Ja huomaan siellä koht valon vilkkuvan vaan. Ei sanoja ole mulla laisinkaan. Mä taasen kiipeän ylöspäin vaan. Joku herkästi kysyy, etkö pysähdy koskaan? Minä vastaan, kyllä pysähdyn, kun hyvän pysäkin nään. Saan kasvua siitä. Kerää uuden ystävän. Hän lausuu kiittäen matkasta ylöspäin, joka aina vaan kulkee taas ylöspäin. Ei portaat ole silti lainkaan vähentyneet. Ne muuttaa vain väriä aina uudelleen. Olen pysähtynyt nyt ja lausun kiitoksen. On mulle matka tää tarpeellinen. Saan voimaa uuteen jaksamiseen, matkalle voimia uuteen elämiseen. Onnea teille, meille ja uusille portaille. Tässä on tämä äsken mainittu Irene Översti, joka on tässä ollut päävastuullinen tekijä. Mä oon elinvoimajohtaja Heikki Mäkilä. Ja nyt sitten ensimmäisen juoksun saa kunnian suorittaa Jari Putro, joka edustaa viime vuonna Heinola-mitalin saanutta Heinolan iskua. Juoksia. Ja hänet lähetetään tuolta kohta puolesta välistä tuttuun tapaan paikoilla ne valmiit ja hep. Sovitaanko niin, että astut jokaiselle portaalle? Montako niitä on? Kuuliko kaikki? 138. No niin, hyvä. 138. Oletko valmis? Mennään tuonne. Ei, sä huudat sieltä, siitä kiljut kovaa. Okei. Jari valmiina. Paikallanne. Valmiit. Jes! Thank you.
Niinku hölkätä. Jos jaksaa nostaa ihan. Aika oli 33 sekuntia. Voisi kertoa, että itse juoksin turvasappat jalassa 44 sekuntia. Kyllä, tämä virallinen osuus on päättynyt ja nyt alkaa sitten porrastreeni ohjausta. Eli Sanni Varto tulee täältä pitämään jumppaa, eli rohkeasti mukaan. Hei kaikille! Portaisiin. Ne, ketkä lähtee mukaan reenaamaan, niin voi tulla jo tänne portaita lähemmäs. Ja kaikki liikkeet on sellaisia helppoja, ei tarvitse mitään tekniikkaa. Ja kesken portaitakin saa lähteä tulemaan jo takaisinpäin, niin tulee uudet ohjeet. Aloitetaan kävelemällä, eli tutustutaan tähän hienoon portaikkoon. Sieltä voi lähteä ensimmäiset. Ja aina toista puolta sitten takas alaspäin.